Olaa meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuden videon pari videoajana. On hyvää viikonloppua teille kaikille sulkuihin tasapuolisesti. Joo, tänään on viikonloppu, joten hyvää viikonloppua teille kaikille. Ja joo, mä ilmoitin vaan teille äsken, että mä saan tabletin ja joo. Silläkö tulee jatkossa videoita? En tiedä. Luulen, että kännykällä tulee silti videoita. Aina jotain liveitä tulee ehkä tabletilta sitten, kun mä noin livepännit loppuu. Että joo. Joo, hyvä on loppua teille vaan ja nyt on sitten syyskuu alkanut jo. Tänä on toinen päivä syyskuuta ja joo. Mä halusin jo livettä, mutta YouTube sanoo ei. Olispa se 90 päivää kulunut jo. Että joo. No, tehdään sitten vaan videoita siihen mennessä, kun pännit on lähinnä loppua. Mitsiin jonnet. En tiedä syytä, että miksi mulle tuli pännit, mutta mulla vaan tuli pännit. No. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä summa. Tilo, kanava, Jontoloks. Tilo, kanava, Jontoloks.